Oi. Pieni mäntuu. Kukania mä ajaa päälle. Me ohitin Jesse just reverse entryn. Nais. Nice. On CD. CD kyytyssä. Oi. Make it wrong with him, just go throw it. Oi. Here we go. Oi. Anna vaan. Yks fake. Mitä? Nice. You did what I couldn't do. He's alone. Flash now. Ei valota toisen. Pitäis olla tuikut. Ei. On bit. Go fast. Älä mene yhden bit. Obi. Mä tulee tonni ikään. Mä mennä peelle. Ipe päälle. Se on vielä siellä pitis. Minipit. Se on näin. Minipit. Ai Miika painaa siellä kyllä helposti. Joku tivuuttaa kellon veteen, niin kauhean molskis. Mikä kestää 3 sekuntia. Mitä se oli? Se oli se veden ääni, minkä se pitää. Mistä on tullut ihan selkeä? Joo. No, selkeä. Eikä jäänyt edes pihan. Eikö sä osaa googlettaa vai mikä on? Ei, se on ollut meimen. Se kantoi meidät koko turnauksen. Niin tuli ainakin smokka. Eiku legend. Joo, legend. Buff. Meini kato. Okei. Okay. Nice. Ikkuna yks. On window. Näytyks on. Mä jätän ikkuna ihmisoon. Joo, mulla on nyt boss. Ei vittu, kun nää puskee selkää. Tulee midiistä selkää. Pommi jäi sinne lämmityy. Jep. Konni. Apua. On tää tekee. Klippi. Missä me on jumis? Haloo. Haloo. Kannussa oli. No niin, ihan varmasti tuo. Vikasta ei tiedä. On se sellaisella B-llä. Hyvin aikaa, 45 sekuntia. Missä mä kävin äsken hiippailee. Sillä on 45 sekkaa sitten. Mikä sulla on Teemu kädessä? Aa. Mikä? Ei kun, tää on musta. Vittu kello! En muistanut sitä nimeä. Se on alhaalle. Aika loppu. Pelleile. Nyt. 88. Miks se tuli ees aata? En mene. Se on varmaan oikees tullu hakee, kun ei se nyt se yksellä ottaa siihen. Aatan tuli liemmin. Haive. Muumi talos yks. Saitko jos tyhjy? Pallo ja auto. Mä auto levittääkö? Jep. Nyt boksi yks. On kodin piilos. Meillä on yks auto, nice. Mikä highway! Ei ku ei mitään. Highway! Paska info. Ei. Yes! Nice, let's go! On se tykki! Ei noit ammuta ohi! Anta vaan mahdollisuus. Mä tiiä autotta, kun oli 1v3. Tuo on ihan paska paikka, mä vei enää ikinä sinne. Smoking! Tästä uukies. Oho! Sortti. Hypyistä päähän. Sortti, leven. Sortis lisää. Tuo. CT sortti. CT lähellä.
herra. Kaks euroa. Eikä muuten alhaalla voi olla ketä. Ei pitäis olla. Ei ainakaan ventistä oo voinut mennä. Esa sekos rampista. Lobbipommis. Lobbipommis. Yks tulee radiosta, Paula. Ei lobbipommis, mitä? Joo, lobbipommis. Mitä? Loppi, joo, sama. Joo. Joo. Ei lopa kukkaa. Ihan vitusti puu. Ah, siellä on pommikin. Ees katossa selkeä. Totto! Kyllä vissiin kattoo. No oli kaikki tossa portais. Se ampuu kaks omaa. Se ampuu kaks omaa, mitä? Oh my god. Don't come from A1A1A! What shit can he use? Oh my god, accidental right click. Mä haluun satasella noit samoja mitä sä oot ottanut. Homie, can I get a P90? No, vettä ja sun plot. Ei vielä. Nyt on laittu kulma. Jos meet, niin pitää mennä. Se on B-ukko. Mee vaan nopee B. Me. Aika. TTC ehkä. En usko. Minähän ennistät mitä vittu. Banaani vaikka. Tämä lähellä. Toinen speedway. Tete steppa. Nice. Mitäs Niklakselle kuuluu? Romidi. Ulkona. Saitis. Ikkun. Yhteytet 96 pimeässä. Mitä viitti, mä en saa vaan ketään hengiltä enää. Mikä vittu toi oli? Tässä täällä on. Puustaks sä et? Lähellä. Tämä oli vähän. Ei oo, yks heikko vielä dinkä. Eikö sä katoa, et sä dinkkäsit sen mitään? Yks oli longi vielä, toista ei tiedä. Mä jään B:lle sit. Midi läpi. Vittu. Puolikas midi. Tulee molemmat vissiin. Joo, molemmat midis. Tulee ehkä B:ltä midistä. No on B:llä. Se on dekoja, molemmat B. Toinen side, toinen back. Mulla on ikkunassa sisään. Sitten ne on oikeassa nurkassa vissiin. Ehkä pihalla.
Hyvä, älkää mies tuhoa. Tänä on tultu pelaa. Menkö se kuvaa seinään, mutta onneksi joku osu.